teloitusosasto! Huomio! Valmiina! Tulkinen! Hetkinen. Mä unohtua jotain. Niin mikä? Kuolematuomitun viimeinen toivomus on toteuttamatta. Mikä se on? No, minä olen tenorien sukua. Olen diplomilaulaja. Ja olisin erittäin mielissäni, jos saisin esittää tässä erään kauneimmista aarioista, jonka minä tiedän. Jos tämmönen pieni juttu käy, pojat, niin olen erittäin onnellinen ja kuolen hyvillä mieli. Olkaa hyvä! Kiitos. Aaniana, kun aurinkainen paistaa, ja jälkeen myrsky sään taas hymyilevi, kun ilman raikas jälleen käilevi. On ihanaa, kun aurinkainen paistaa. Oi Samperi, mikä tässä on? Aina kun mä alan laulaa, sali tyhjenee. Kamalaa, tää on mulle kutsumus, aina tyhjät estradit, tai nämä siis salit. Ei ole onnea pojalla. No ja ei niin paha, etteikö jotain hyvääkin. Ei muuta kuin kohti uusia konsertteja. Ai! Kuolemaa tuomittu. On tapana kysyä ennen teloitusta, mikä on viimeinen toivomuksenne. Ai jaa. No, mun viimeinen toivomus olisi, että mun pitäisi kyllä ihan välttämättä soittaa kotiin. Kyllä se sopii. Puhelin tänne. Kiitos. Hei Missu. Täällä on sun miehes Jösse. Ja missä sinä Retale oot taas oikein luuhannut? No, mulla on kyllä ihan selvä syy. Oho, varmaan niin. Kuule, 2 kuukauteen sinua ei ole kotona näkynyt. Ei oo, mutta mulla on kyllä hyvin pätevä syy. Niin, ainahan sulla on pätevä syy. Joka kerta. No, mikä se syy nyt on? Mä oon vankilassa. Ollut jo 2 kuukautta. Joo. Vai niin, no täytyy sanoa, että on tää parempi selitys kuin se edelleen, että olit 3 viikkoa lumivyöryn alla ja rahat hukku lumeen. Joo, mutta tää on ihan totta, uskon. Joo, tottapa totta. Yksinkö sinä olet taas siellä huitelemassa vai onko sulla joku Retale-kaveri mukana? No on tässä yksi. Vähintään kenraali. Joo, vähintään kenraali, joopa joo. No mä oon vankilassa, uskon nyt. Oota hetki. Kun akka ei usko millään, niin viittittekö te sanoa tähän luuriin, että mä oon vankilas ja te ootte kenraali? Ja minä en sano mitään. No se on pakko nyt, muuten tästä tulee taas kauhean siis länkytys kotona, että missä sitä on taas luuhattu ja silleen. No, hyvä on, tämän kerran. Halo! Niin? Kyllä teidän miehenne on vankilassa, mutta minä olen vain luutantti. Jaha, että sentään luutantti. Mitä? Luuta Antti! Aivan! Luuta Antti tai Harja Hannes. Kyllä ne Jösten ryyppykaverit tunnetaan. No, on sitä kaikki rahat ryypätty taas vai? Ettäkö ryypätty? Aivan. Ja mistä sitä rahaa on muuten saatu? Varastettu vai? Just niin, varastettu! Juuri varastamisen takia miehen on täällä teloituskomppanian edessä. Ai, veloituskomppanian. Ai, että sitä ollaan velkaa nyt jo koko komppanialle vai? Minä sanoin teloituskomppanian! Aivan! Ei ole eka kerta, kun velkojat sen meinaa telottaa. Ja kuule, nyt minä sanon sinulle senkin halavatun luuta, Antti, että te itkette kohta molemmat, ellei se Jösse ole kotona alle 5 minuutin. Hyvä on! Se on kohta kotona! Nyt se teidän akkanne teki viimeisen virheen. Me menemme teille kotiin ja raahaamme hänet tänne. Sen akan katsomaan, kuinka teidät teloitetaan. Hyvä! Just niin me tehdään. No niin, akka! Satasesta vetoni, mut telotetaan kohta. Me tullaan sut kotoa hakee kattoon, niin sittenhän uskot. Ota huntti mukaan. Se parhaiten nauraa, joka viimeksi nauraa, eiks niin? Näin on, mennään. Kuolemaa tuomittu. Joo. Viimeinen toivomuksenne ennen teloitusta. No joo.
Nyt se varmaan röyhki maistuisi kyllä. Siis tupakkaa? Joo. Voi mun noloa. Nyt ei tullut itselle yhtään mukaan, kuin en millään arvannut. No, hyvä on. Minä tarjoan. Aiku ystävällisesti. Voi, voi, voi. Nyt on ihan väärä merkki. Minä en voi ollenkaan polttaa tuota merkkiä. Se on nimittäin hyvin vaarallista. Sitä alkaa yskiä sillä oikein hirveästi, jos vaihtaa yhtäkkiä merkkiä. Sitä saa köhiä päivät päästä. Samoin se on hirveän vaarallista keuhkoissa. Mä oon jostain leheltä lukenut sitä. Hyvä on. Viimeinen toivomukseni toteutetaan. Minä hommaan teidän merkkiä, niin mitä te poltatte? Tupolev 500. Mitä? Tupolev 500. En ole aikaisemmin kuullutkaan muista merkkiä. Niin, se onkin ihan uusi tämmönen neuvostoliittolainen merkki. Ja mistähän sitä saadaan tähän hätään? No, mulla olisi yksi kaveri, jolla voisi olla sitä. Jos minä saan puhelinta, mä voisin soittaa hänelle, että hän kipasisi tuomaan yhden. Ja kun se ei käy? No, ai jaha. Siis ei pitäisi olla liikaa. Siis yksi röyki viimeisenä toivomuksena. Sitä vaan sitten lupaa sitten ja kai upser nyt sanansa pitää. No, no, olkoon menneeksi. Tuokaa puhelin. Sitähän minäkin. No, kiitos. Halo, on Jaska? No minä täällä. Oi, kiitos, oikein hyvä. Joo, no mä oon vähän aikaa pois. Kuule, hei, mulla olisi yksi pieni toivomus sulle esittää, että sä viittisikö sä kipasta kuule tänne vankilan pihalle yhden tupakan? Joo. Joo, sano Leivalle terveisiä. No niin, soitellaan. Joo, tulee ihan just. Ai jaha, no sieltähän sitä jo tuodaankin. Mikäs tuo on? No tämähän on Tupolev 500 Kingside. Veri Kingside. Ei voi olla totta. On se. Jaska! Jaska! Ootsä kotona jo? No joo, sä voit panna röökin palamaan. Joo, Jaska, hyvin syttyy. Heippa! Siis tekö siinä vaan savuketta polttelette, niinkö? Joo. Oma lakkoonkin kyllä ajatellut, mutta ei siitä tullu tulevan yhtään mitään. No mites pitkä tämä savuke on, kun ei kerran päätäkään näy? Mitä nyt sanoisin? Muistaakseni se 23 kilometriä. Paljonko? 23 kilometriä. King size, erikoistilaus. Kauanko sen polttaminen kestää? Jaa, mitä nyt sanoisin, vaikea sanoa, 2-3 kuukautta. Siitä täytyy välillä vähän nukkuukin, että ihan tarkkaa aikaa ei pysty. Ja se on kyllä viimeinen kerta, kun teiltä kysytään viimeistä toivomusta. Niin, sen mä kyllä arvaan. Mutta eiköhän tää kesään mennessä tuu poltetuksi, että palataan sitten takas asiaan. Osasto! Taakse! Poistu! Jaa. Sitä niin paljon puhutaan tuosta tupakan vaarallisuudesta, mutta kyllä Marsi on ihan päinvastoin. Nimittäin mitä kauemmin minäkin tässä polttelen, niin sitä pitempään mä henkissä säilyn. Kuolemaan tuomittu. Paikalla. Teillä on oikeus ennen teloitusta esittää viimeinen toivomuksenne. Mikä se on? Jaa, no se on simotti, että viimeinen toivomus kuuluu, että älkää nyt ihmeessä siis ampukko meikäläistä, kun se sattuisi varmasti niin kauheasti. Että mitä? Niin, viimeinen toivomus kuuluu, että älkää ihmeessä ampukko meikäläistä, kun se sattuu varmasti siis aivan kauheasti, kun silleen reikäsi amppu se täyttää. Jaha, eipäs ole kukaan vielä aikaisemmin keksinyt tällaista viimeistä toivomusta. Ei. Osasto, asento! Käännys vasempaa päin! Tahdissa, mars! Hyvästi! Hyvästi. Mitäs tää nyt keksis tuli suunnitelma, niin kauhean suuri muutos. Kai sitä ihminen jotain keksisi. Tulee lukko aikaa. Kuolemaan tuomittu. Joo. Ennen kuin teidät teloitetaan ampumalla, niin teillä on oikeus esittää viimeinen toivomuksenne. Hyvänä aika. Mitä? Siis viimeinen toivomus? Kyllä. No hertti lady, tämä tuli niin yllättäen ja äkkiä, en ollut yhtään varautunut siis. Mutta jos saan tarkentaa vähän, niin onko herralla mahdollisuus siis mahdollisesti sellainen tarkoitus, että te ampuisitte minut niinku kuoliaaksi? Kyllä näin on. Siis ihan kuoliaaksi, silleen ettei henki pihisekään vai? Näin olisi tarkoitus. Oho, no selvä, ymmärrän. No siinä tapauksessa olisi ehkä paikallaan tämmönen viimeinen valssi. Että mikä? Siis minun viimeinen toivomukseni on saada tanssia tämmönen viimeinen valssi. Ja kuinka se nyt olisi mahdollista? No jaa, se on lähinnä kyllä teidän murheeni. Mutta musiikkia ja naisia pitää saada. Ja se ei käy alkuunkaan! Pakkohan se on käydä.
Tai olisiko mahdollista saada edes musiikkia? No, kyllä musiikkia voidaan saada. Hyvä on. Tuokaa nauhuri. Joo, kiitos. Saanko luvan? Että mitä? Että saanko luvan? Ette kai te luule, että minä tanssin teidän kanssanne. No se nyt on pakko. Että, hyvä herra kapteeni, saanko viedä näillä vahvoilla käsivarsillani teidät viimeisen valssin ihanin pyörteisiin? Ja se kun ei käy alkuunkaan. No kyllä se käy. Te vaan liihottelette ja vikisette perässä. Minä vien. No, hyvä on. Musiikkia, kiitos. Mutta muistakaa, että tämä on viimeinen kerta, kun minä tanssin teidän kanssani viimeistä valssia. No eihän viimeistä valssia voikaan tanssia kuin yhden ainoan kerran. Muutenhan se on toiseksi viimeinen valssi ja niin edelleen. Ja saako sitä musiikkia? Kiitos. No niin, vasemmalla ne. Sumujen silta kun tuolee. Mutta hyvänä aika! Herra kapteeni, tehän tanssitte kerta kaikkiaan suurimmallisesti. No kyllä, kyllä. Taidatte olla oikein sellainen parkettien partaveitsi. Ai, mitä vaikeasti. Te oli niin vaikea yhdistelmä, että tulitte perässä niin sujuvasti. En tiedä, mutta kyllä minun täytyy sanoa, että naisten tanssissa minua haetaan kyllä oikein kovasti. No, en yhtään ihmettä. Ai, kun no niin, tähän on ajatus tällä kertaa, että te seuraatte suurimmallisesti. Ihanko totta? Joo. Terpsikorako olet käynyt? No ei, ei. Itse opiskellut, mutta... Suurenmoista! Ai, kun on näin huono alustakin tämä vielä, pahanat ja kaikkia. Maapohja tässä on kun olisi oikein kunnon parketti. Ai, se olisi ihana koittaa terkas parkettina oikein. Se vaan niinku liukua pitkään. Mutta eiköhän lähetä naisten tansseihin. Siis ravintola. Niin. Ei käy. Miksi ei käy? Mulla ei tullut rahaa päälle yhtään. No minulla on. Minä tarjoan. Mitä herra haluaisi? No konjakkia ja... Kahvia voisi ottaa ja ehkä sitten vielä siihen päälle. No selvä, minä tarjoan. Katsotaas, ketä viedään eniten. No mennään. Juu, niin. Mennään. Toivottavasti ihan lähtee. Pojat, taakse poistuu. Juu, taakse poistuu. Ai kun mene, oli niin vaikea. Joo, ja perässä. Selaitusryhmä valmiina. Herra kapteeni, eikö kuolemaan tuomitulla ole mahdollisuus esittää viimeinen toivomus? Kyllä näin on. Sitten mä haluaisin semmoisen hauskan lopun. Jos mä esittäisin semmoisen muutama hassun kysymykseen, semmoisen niin sanaleikin, niin lähetteisitte mukaan siihen sitten. Täysin kyllä. Innoa. No, kysykää pois. No, ai asiasta toiseen. Käyks teidän kello? Kyllä. Ai, no pyytäkää käymään meillekin. Pyytäkää käymään. Muuten pidetäänkö teillä mattoja lattialla? Kyllä pidetään. Ai, meillä ne pysyy pitämättä. No, sano takka. Takka. Sulla on housussa kakka. Kakka. Sano kissa. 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 Ettei vaan saappaansa pissa. Sano kaska. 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 Sulla on kuoli. Ja vielä hymy huulilla. Taakse poistu! Paska. Se on paska! Tämä on ihan uusi. Sano kaska! Kuolemaa tuomittu. Ennen kuin teidät teloitetaan, niin teillä on oikeus esittää viimeinen toivomus. Mikä se on? Ai, viimeinen toivomus? Niin. No tuota... Ai, mutta hyvänen aika. Hyvä, että tuli puheeksi. Siis testamenttia multa meinas unohtuu kokonaan tekemättä. Testamentin teko hyväksytään. Oikein kiva. Mulla onkin täällä kynä ja paperi itselläni. Ei muuta kuin testamenttia tekemään tässä. Jaa, siinä tulikin ensimmäinen pulma heti. Nimittäin... Kenelle minä sitten oikein antaisin sen 100 miljoonaa? Että paljonko? 100 miljoonaa. Sen verranhan siitä
pankkiryöstöstä jäi puhtaaksi, niin kuin hyvin tiedätte varmasti. Kyllä, hyvin tiedän, mutta sehän on kamala summa rahaa. No, valtava summahan se on. Jaa, jollekin läheiselle se pitäisi tietysti määrätä. Mutta herra kapteeni, tehän tässä nyt itse asiassa olette minua kaikkein lähempänä, että jos minä määräisin teille semmoisen reippaan osan siitä summasta, niin minä teen. Ei kai nyt sentään. No kyllä. Minä ajattelin, herra kapteeni, että jos minä määräisin teille 10 miljoonaa ja kullekin telotusryhmän sotilaalle vielä 10 miljoonaa per nuppi, niin siitä jää hetkinen, se on tekee 40 miljoonaa, silloin teidän osuus yhteensä, mulle jää vielä siitä 60 miljoonaa, juhu. Sillä tulee yksi mies mainiosti toimeen. Ettäkö testamenttaisitte meille kullekin 10 miljoonaa? No niin minä ajattelin ja päätinpä kirjoittaa se oikein tähän paperille. Tulee niinku mustaa valkoista ja nimi alle, niin juttu tulee viralliseksi. No, no mutta sehän on ihan liikaa. No mikäs liikaa se nyt on? 10 miljoonaa, mukava tasa raha. Tasa raha, mukava raha, mutta eihän me olla sitä mitenkään ansaittu. Mehän nimenomaan teloitetaan. Höpsistä, niin teidän täytyykin tehdä. Totta kai teidän täytyy teloittaa, mutta jos se minä kuole, niin ettehän te voi saada rahoja. Että siinä mielessä te toimitte aivan oikein, aivan absoluuttisesti oikein. Joo, no, kiitoksia nyt vaan oikein paljon. No ei kestä kiittää. No kyllä se kestää, mutta mitenkäs me ne rahat sitten saadaan? Jaa, nyt tullaankin sitten semmoisen aika suuren ongelman eteen. No mikäs ongelma se on? No nimittäin rahat on erittäin hyvässä piilossa ja kukaan muu niitä ei todellakaan löydä kuin minä. No mutta jos te neuvotte meille tien. No sitähän minä en tietenkään tee. Ja sitten se ei onnistu. Ei vai. Kautta utseri kunnia, niin se ei onnistu. Kyllä se kuulkaa onnistuu. Kuulkaa se onnistuu nimittäin oikein hyvin. Niin teiköhän lähde? No lähetään. Ihmeelliseen uppiniskanen miestään kapteeni vaina. Joo. Ei tuolla tyylillä kauan hengissä no, pysy. No ei pysy, ei pysy. Lähdemme tätä rantapengirmää. Pojat, lukas mukaan. Mennään hakemaan rahaa. No niin, kuolemaan tuomittu. Teillä on oikeus esittää viimeinen toivomuksenne. Mikä se on? Ai, että mikä on viimeinen toivomus? Niin. Hyvänen aika. Ettekö te tiedä, mikä on viimeinen toivomus? No, en tietenkään. Oho. No, minäpä selitän. No, viimeinen toivomus, se on itse asiassa sellainen seikka, että kun kuoleman tuomittu saa esittää ennen teloitustaan toivomuksen, ja se toivomus pyritään toteuttamaan, että sellainen on viimeinen toivomus. No, totta kai minä sen tiedän. Mutta äsken te sanoitte ihan selvästi, että te ette tiedä, mikä on viimeinen toivomus. Niin. Minä en tiedä, mikä on teidän viimeinen toivomuksenne. Siis, mitä te toivotte? Ihan pelkkää hyvää vaan. Nyt tämä menee liian pitkälle. Minä kysyn teiltä viimeisen kerran, mikä on viimeinen toivomuksenne? No se on hyvin ymmärrettävää se. Niin mikä? No siis viimeistä toivomusta kysytään nimenomaan viimeistä kertaa, kun ei ole kyseessä tässä mikään huutokauppatilaisuus. Siellähän on huutokauppatilaisuudessa nimenomaan ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Mutta täällä on aina kyseessä viimeinen toivomus ja viimeinen kerta. Ellei minua sitten kerta kaikkiaan haluta huutamalla tappaa. Miten niin huutamalla? No niin kuin Suomen armeijassa. Ja kun ei ole panoksia, niin Suomen armeija ampuu huutamalla laukaus, laukaus, laukaus. Hyvänen aika. Siinähän se tulikin se viimeinen toivomus. Minä toivon, että minut teloitetaan huutamalla laukaus, laukaus, laukaus. Ja nyt loppupelleilyt, hyvä mies. Koska mitä järkevää viimeistä toivomusta ei tule, teidät teloitetaan ampumalla. Teloitusryhmä, huomio. Tulta! Ammukaa! Kuuletteko? Ampukaa! Herra kapteeni, ei me osata ampua. Kyllä te osaatte. Vedätte vain liipasimasta. Herra kapteeni, ei osata panna panoksia peippuja, koska harjoiteltu. Tuokaa pyssy ja panokset tänne, minä lataan. Muutenhan tässä menee koko päivä. Ei ole panoksia, herra kapteeni. Ei ole koskaan nähtykään semmosia. Älkää selitelkö. Hänet on ammuttava. Tämä on käsky. Käskystä, herra kapteeni. Laukaus, laukaus, laukaus. No, laukaus, laukaus, laukaus. Ruvetahan kuolemahan tai tuloa puukosta. No sen minä vaan sanon, että kyllä Suomen armeija on todella puutteellinen. Pitääkö sitä mennä oikein teatterikouluun, että osaa kuolla oikein vai riittääkö tämä tämmönen vaan? Turpaa kiinni ruumis. No ei hermostuta, mutta se minä sanon, että aikansa se ottaa, kun ensimmäistä kertaa tapetusta henki lähtee. No niin, siihen se kellyt, herra kapteeni.
pannaanpa varmuuden vuoksi vielä yksi sarja päälle, ettei jää kitumaan. Laukaus, laukaus, laukaus. Ja huutakaa sitten päälle vielä, että hautaus, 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 niin sitten on sekin tehty. Ja nyt mulle riitti tämä Suomen armeija. Hyvästi! Hyvästi! Hautaus, hautaus, hautaus. No niin, nyt on sekin tehty. Täytyy muuten sanoa, että siis huomattavasti vähentää lapiohommia tämmönen tyyli. Näkemiin. Näkemiin. Kiitos.